No sanotaan näin, että sen ei tarvitse olla yhtään sen niin kuin vähemmän niin kuin laadukasta tai hyvää kuin tämmöinen lähikoulutus, että käytetään vain ne verkon mahdollisuudet hyödyksi. Niin. Se on siis mielikuva, joka syntyy jostakin. No brändi, mitä nyt ajatellaan, että nykyään melkeinpä voi sanoa, että niin kuin brändit syntyy aika lailla verkossa, että sen keskustelun pohjalta, mitä netissä käydään. Maailmanlaajuinen uutiskanava ja tosi nopea ja reaaliaikainen. Tosin riippuu vähän vuorokauden ajasta kanssa, että minkälaista viestiä siellä liikkuu. Jos silläkin joku tarve, niin ehkä joku just applikaatio, eli joku palvelu sitten ratkaisee sen tarpeen. No, toivottavasti saadaan paljon lisää, että niitä Suomi kyllä tarvitsee jatkossa. Terveisiä, toivottavasti saadaan paljon kommentteja ja kysymyksiä, jatketaan keskustelua. Kiitos.